ottaa sen hedelmän ja sitten siinä kun se leikkaa sitä, niin siinäkin voisi vasta tulla. Niin joo, siinäkin voisi tulla se flashback. Mutta täytyy joka tapauksessa esitellä se veitsi, tai sitten se veitsi taululla täytyy näkyä ekaksi läpi. Niin on, niin. Näkee, että se on sama veitsi, millä se heittää sitä. Niinpä. Missä järjestyksessä nyt haluat tehdä? Minkälaiset kuvat sä haluat nyt sitten? No toi on ihan hyvä toi, että saa vaan sen salkun saman tien, kun se on loogista. Ja sitten, Ja siihen tulisi se kommentti päälle sitten, kun sen jälkeen tulee se flashback. mut ajetaanko me se ajo nyt sitten salkkuun päin? Joo, salkkuun päin. Sitten mennäänkö siitä sitten Sitten tulee Niin sit se flashback alkaisi siitä, kun se salkku lävättää kameraa päin. Niin. Siitä alkaa se flashback. Mut siinä täytyisi jotenkin... mut siinä täytyisi... Niin. Kyllä se voisi olla siinä. Kun se salkku pimentää sen kuulun siinä. Niin. Eikö se semmonen idea mulla oli tässä näin niin Joo. että se teki Se salkku- jonkun Niin. tollasen just. Niin. Salkku pimentää sen kuulun.